siinä vaiheessa, kun mun ovikello soi ja ne poliisit tuli tänne, niin ennen kuin ne ehti avata suutansa, niin mä sanoin, että mun poika on kuollut, eikö niin? Mä en halua tätä. Mä en suostu tähän. Mä en vaan kerta kaikkiaan suostu. Se oli niin kuin isku vasten kasvoja. Sä et pysty jäämään tähän makaamaan nyt, koska se tattuu liikaa. Täältä tulee kuolema ja täältä tulee suruja. Tuolta tulee se, jonka mies kuoli. Yksi lahja, mitä Jumala antoi ihmiselle, on se, että se unohtaa asioita. Ihmisillä on tosi suuri tarve ratkaista tällaisia asioita, niin kuin vaikka surua. Sitten tulee helposti semmoinen, että keskustelu loppuu oikeastaan siihen. Suru pelottaa siinä mielessä, että sit jos sille antaa vapaat kädet, pystyykö sitä tavallaan sitten pysäyttämään.